Muistatko, kun lohkoketjuteknologiaa hehkutettiin ratkaisuksi lähes kaikkeen? Kryptovaluutat, NFT:t, Web 3.0, maailma oli muuttumassa. Mutta nyt muutama vuosi myöhemmin moni kysyy, että missä ovat ne lupaukset, jotka lohkoketju meille antoi? Tässä videossa käymme läpi, mitä lohkoketju todella on, mitä se lupasi ja mitä se todellisuudessa on saavuttanut. Tervetuloa Fix Science-kanavalle! Lohkoketju on hajautettu tietokanta, joka tallentaa tapahtumia läpinäkyvästi ja muuttumattomasti. Sen suurin lupaus oli, ei enää välikäsiä, ei enää keskitettyä valtaa. Turvallisuus, luottamus ja automaatio, kaikki yhdessä paketissa. Sovelluksia löytyi nopeasti, kryptovaluutat, älykkäät sopimukset, toimitusketjut ja identiteetin hallinta. Ideoita lohkoketjuteknologian hyödyntämisestä syttyi monilla aloilla, ja osa näistä on jopa käytössä. Mutta kaikkein näkyvimmät esimerkit ovat vielä tänäkin päivänä kryptovaluutat ja NFT:t. Muistatko vielä Bored Apein ja muut digitaaliset uniikit teokset, joiden omistamisesta tuli yhtäkkiä trendikästä, kun NFT:t nousivat hetkessä ilmiöksi? Digitaalisia taideteoksia myytiin miljoonilla ja julkikset, kuten Justin Bieber, ostivat Bored Ape NFT:n yli 1,3 miljoonalla dollarilla. Mutta nyt vuonna 2025 tuo sama NFT on arvoltaan vain 60 000 dollaria, yli 95% arvon menetys. NFT-markkina on kokenut dramaattisen romahduksen ja moni sijoittaja on menettänyt rahojaan. Vuoden alussa NFT-kauppa laski 63%, kuukausivolyymi putosi 1,36 miljardista 498 miljoonaa dollaria. No entä mitä NFT-omistuksesta ja niistä sisällöistä voidaan sanoa? No ainakin se, että NFT:iden omistus on edelleen hyvin marginaalista, miehet omistavat NFT:itä 3 kertaa todennäköisemmin kuin naiset, ja milleniaalit ovat kaikkein aktiivisin ryhmä. Suosituimmat kategoriat ovat edelleen profiilikuvat, pelisisältö ja urheilu-NFT:t, mutta suosiosta huolimatta niidenkin arvot ovat laskeneet. NFT-sisältöjen määrä on valtava, mutta arvo ei vastaa tuota määrää. Yli 73 000 analysoidusta NFT-kokoelmasta vajalla 70 000 ei ole käytännössä minkäänlaista arvoa. 95,6% on siis käytännössä vailla minkäänlaista arvoa. Ja näitä arvottomia NFT-kokoelmia omistaa noin 23 miljoonaa ihmistä. Ja lisäksi vain 21% näistä kaikista kokoelmista on täysin omistettu, loput ikään kuin keräävät vaan siellä pölyä siellä lohkoketjussa. Lisäksi NFT:ihin liittyen on paljastunut laajasti tekijänoikeudellisia ongelmia, suoranaisia taidevarkauksiakin. Muun muassa Vice-julkaisun mukaan NFT:iksi on päätynyt valtava määrä usein tuntemattomampien tekijöiden teoksia ilman lupaa, ilman korvauksia. Onko NFT siis vain teknologinen kuriositeetti ja sijoittajien turmelema kokeilu? Vai kehittyykö sieltä vielä jotakin järkevää ja pysyvää? Nähdäänkö vielä uusia nousuja ja sitten niitä romahduksia, kuten vaikkapa kryptovaluutoissa on nähty? Kryptojen markkinat ovat lievästikin sanoen epävakaat. Niiden volatiliteetti, eli siis kuinka nopeasti ja voimakkaasti niiden hinnat voivat muuttua lyhyessä ajassa, on edelleen hyvin korkea, ja siksi sijoittajat hierovat käsiään yhteen. Vuonna 2025 kryptomarkkina on edelleen kasvanut, mutta se on myös muuttunut. Koko kryptomarkkinan arvo rikkoi jo kertaalleen 4 biljoonan dollarin rajan, mutta samalla spot-kaupankäyntivolyymit ovat laskeneet erityisesti keskitettyjen pörssien osalta. Sen sijaan hajautetut pörssit ovat kasvattaneet osuuttaan, mikä kertoo markkinan rakenteellisesta muutoksesta. Bitcoin saavutti uuden kaikkien aikojen huippunsa eli 123 000 dollarin arvon heinäkuussa. Sen jälkeen se on taas heilahtanut alaspäin. Markkina-arvoltaan Bitcoin kattaa siis yli puolet reilustikin koko kryptomarkkinasta. Ja kakkosena tuleva Ethereum seuraa sitten siellä perässä. Mutta nämä kaksi mainittua ovat tosiaan vain jäävuoren huippu. Maailmassa on nimittäin yli 13 000 aktiivista kryptovaluuttaa ja uusiakin syntyy keskimäärin 33 viikossa. Ja jos mukaan lasketaan kaikki tokenit, forkit, stablecoinit ja wrapped assetit, niin määrä nousee itse asiassa jopa yli 24 000. Omana kuriositeettinaan ovat tietysti tämmöiset memecoinit, jotka ovat myös nousseet esille tämmöisenä spekulatiivisena sijoitusmahdollisuutena. Pelkästään vuoden 2025 ensimmäisellä puoliskolla luotiin kuitenkin yli 5,9 miljoonaa uutta memecoinia, eli siis keskimäärin 36 000 kappaletta päivässä.
No, suurin osa niistä häviää saman tien, ja lähes 90 jäljelle jäävästäkin memecoin-projekteista epäonnistuu, mutta siitä huolimatta ne houkuttelevat edelleen sijoittajia nopeiden voittojen toivossa. Erilaisia kryptoja omistaa tänä päivänä yhä useampi, mutta niiden omistus jakautuu edelleen epätasaisesti. Erään laskentatavan mukaan 12,4% kaikista internetin käyttäjistä maailmassa omistaa jonkinlaista kryptoa. Esim. Yhdysvalloissa joka kuudes aikuinen omistaa jonkunlaista kryptovaluuttaa, se on reipas 43 miljoonaa ihmistä. Suurin osa kryptovaroista on korkea tuloisten hallussa. Pieni- ja keskituloiset omistavat vain pienen osan näistä valuutoista. Maittain tarkasteltuna eniten kryptoja omistetaan Arabiemiraateissa 30% väestöstä, sitten Vietnamissa, sitten Yhdysvalloissa ja Filippiineillä. Kryptojen käyttötarkoitukset ovat myös pikkuhiljaa laajentuneet. Kehittyvissä maissa kryptoa käytetään inflaation suojana rahan siirtoihin, ja kehittyneissä maissa kryptot ovat enemmänkin sijoitus- ja spekulaatiovälineitä. Ai niin, ja siitä kryptojen volatiliteetistä kertoo aika hyvin se, että ihan äskettäisessä romahduksessa kryptomarkkinoiden arvosta katosi yhtäkkiä yli 400 miljardia. Kryptojenkin taustalla oleva se varsinainen lohkoketjuteknologia ei oikeastaan enää ole aktiivisesti otsikoissa, mutta kehittyy hiljaisesti ja muuttaa hiljalleen monia toimialoja. Esimerkiksi brittiläinen Medical Chain antaa potilaille mahdollisuuden hallita omia terveystietojaan ja jakaa niitä vain haluamilleen tahoille. Sveitsissä lääkkeiden kuljetuksessa käytetään lohkoketjua, joka varmistaa, että lämpöherkät tuotteet pysyvät turvallisina. EU-konsortio PharmaLedge, jossa on mukana muun muassa Novartis Sveitsistä, on EU:n sponsoroima hanke lohkoketjun hyödyntämiseksi terveysdatassa, kliinisissä tutkimuksissa ja toimitusketjuissa. Indonesiassa puolestaan on kehitetty HARA, lohkoketjupohjainen alusta maatalous- ja terveystiedon jakamiseen ja kaupallistamiseen. Logistiikassa yhdysvaltalaiset Walmart ja IBM käyttävät lohkoketjuja, muun muassa ruoan alkuperän ja turvallisuuden seurantaa. Kuluttaja voi tarkistaa, että mistä tuote on tullut, milloin se on pakattu, kaikki yhdellä QR-koodilla. Älykkäät sopimukset automatisoivat sopimusten toteutumisen, esimerkkeinä muun muassa Aave, Suomesta lähtöisin oleva, ja Compound USA:ssa, jotka tarjoavat lainapalveluita ilman pankkia, siis kryptoilla, ja kaikki tapahtuu koodin ohjaamana ilman ihmiskontaktia. Digitaalinen identiteetti on yksi kasvava alue. Microsoftin Aion-projekti mahdollistaa käyttäjälle oman hajautetun identiteetin, jota ei hallitse mikään keskitetty taho. Tämä voi joskus mullistaa kirjautumisen ja henkilöllisyyden todentamisen verkossa. Äänestämisessä lohkoketju tarjoaa läpinäkyvyyttä ja muuttumattomuutta. Muun muassa Länsi-Virginian osavaltio testasi mobiiliäänestystä lohkoketjun avulla ulkomailla asuville äänestäjille, ja jokainen ääni tallennettiin turvallisesti. Käyttöä kokeillaan myös muun muassa energia- sekä kiinteistökaupassa. Esimerkiksi yhdysvaltalainen Propi mahdollistaa asuntojen ostamisen lohkoketjun kautta. Omistajuusmaksut ja sopimukset hoituvat myös digitaalisesti ilman välikäsiä. Voidaan sanoa, että lohkoketju ei siis todellakaan ole kadonnut minnekään, se on muuttunut vaan ehkä enemmän semmoiseksi toimivaksi taustateknologiaksi. Ainakin voidaan sanoa, että lohkoketju ei varsinaisesti ole muuttanut maailmaa heti eikä muutamassa vuodessa, mutta ei se ole myöskään kuollut pois minnekään, vaan on edelleen olemassa. Teknologia on siirtynyt siitä hypevaiheesta siihen hiljaiseen kehitykseen, ja haasteita kehityksessä riittää. Skaalautuvuus, on sääntelykysymyksiä ja kulttuurisen muutoksen tarvetta luottamuksessa, mutta toisaalta myös mahdollisuuksia. Web 3.0, DeFi eli Decentralized Finance, tokenisaatio, yhteistyö sitten tekoälyn ja IoT:n kanssa. Ja voisiko olla näin, että lohkoketjujen kehitys vaatisi enemmän tukea vielä niiltä niin sanotulta isoilta pelaajilta? Esimerkiksi Google Cloud kehittää omaa lohkoketjua maksupalveluihin. GCUL kyseessä yksityinen Python-pohjainen alusta, joka on suunnattu finanssialalle. Tavoitteena on neutraali infrastruktuuri, jotta eri toimijat vois käyttää ilman riippuvuutta kilpailijoista. Tämä oli nyt vain yksi pieni esimerkki siitä, mitä se lohkoketju lähitulevaisuus voisi vielä olla. Ja on mahdollista, että teknologia vaatii vielä vähän lisää aikaa kypsyäkseen kunnolla. Mitä itse ajattelet? Uskotko, että lohkoketjuteknologia tekee tästä vielä jonkun suuremman valloituksen? Vai oliko tämä tässä teknologinen pieni harha-askel ja sijoittajien keinotteluväline? Kommentoi alle ja kerro, mitä mieltä olet.
Ja tämä video on siis katsaus, joka perustuu tästä aiheesta julkisesti saatavilla oleviin tietoihin. Joidenkin tietojen luottavuudesta on vähän vaikea tehdä arviota, eikä videolla oteta kantaa siihen, että onko NFT tai kryptomarkkina nousussa vai laskussa. Sisältöä ei siis voi käyttää esimerkiksi sijoituspäätösten tekemiseen. Kiitos katsomisesta. Nähdään tulevissa Vaasa Innovation Centerin tiedekanavan sisällöissä. Moi moi!